Aina sama leija vie poika. Mikä sun nimi on? Miika. Onks tää ensimmäinen kerta, kun sä lähdet ajaa? No, tätä lomalle ei oo eka kerta. Tää on muutama kerta talvella käynyt jäällä. Frennin leijalla. Joo. Oot sä kauan leijaillut? Eh. Mitä nyt on muutama kerran kaverin leijalla kokeillut. Tästä lähtee. Joo. Viime vuonna kävi kurssit ja sit vähän niinku innostui. Kesällä mä kävin kurssit ja sit mä enemmän niinku aloitin talvissa aika. Joo. Jäällä. Helpompaa. Varmaan niinku helpompi. Helpompi lähteä lumilauden kanssa treenaan. Mikä sun nimi on? Leo Virtanen. Hauska tutustua. Mites oot sä kauan harrastanut jo leijasua? Oikeastaan vähemmän kuin Miika. Aloittelin tossa viime talvena. Ostin ekan leijan ja tossa nyt toka leija. Ihan alkumetrillä. Koskaan en vielä vedestä mennyt. Ahaa, sä aiot kohta ensimmäistä kertaa yrittää vedessä. No tuuli on vähän heikko, että no täytyy katsoa. Vähän nihkeä tuuli, että jos toi tuuli vähänkin nousee, sit voi lähteä. Onko sulla minkälainen käsitys tästä lajista, että pääseekö tässä kovin usein ajelee sitten? Kyllä kai sitä pääsee. No, anno keliä. Suomessa on vähän nämä syksyt ja kevät, milloin on hyvää keliä. Keskikesä on vähän semmoista miedompaa keliä sitten. Heinäkuu aika hiljasta, mutta... Ootko saanut uusia kavereita tämän lajin myötä vai? Kyllä niitä on tullut joo, pari. Sen verran vähän aikaa kerinyt harrastaa, että nyt on vielä oikein... Vielä niin kauheasti on kerinyt käymään ajelemassa, mutta kyllä tehdään rentoa porukkaa. Entä Hanko tai Pori, onko ne En oo käynyt, pitää lähteä käymään, en oo kertaa käynyt vielä. Lahdessa itse asun. On vähän pitkä matka. Kyllä tässä heti kun keli ja aika on, sinne. Onks Lahdessa yhtään paikkaa, missä voi harrastaa? Vääksyssä on, Vesijärvi on talvella ja Vääksy on sitten kesällä.